Henna, missä kunnossa sä olet? No, missä kunnossa? Sitä on paha itse mennä sanomaan, mutta Tapelta pitäisi mun valmentajalta kysyä. Muuta, tai 6 viikkoa, niin pitäisi olla kisakunnossa, että semmoisessa kunnossa. Mitä kaikkea tuohon valmentautumiseen on sisältynyt? No ihan pirunmoista treeniä, siis kovaa treeniä, sitten tosi tarkka ruokavalio ja lepo. Miten sä syöt? Se on tarkkaan punnittu ruuat. Punnitsen ruuat. Aamulla syön puurot ja proteiinit tai juustot. Sitten mä syön kanaa. Tällä hetkellä mä en ole ketoosilla. Viime dietillä mä olin pitkään ketoosilla. Nyt koitetaan vähän sitten, että tulee hiilariakin, koska sitten se ketoosi kuihduttaa lihaksetkin pois. Niin nyt mä saan syödä vielä toistaiseksi ainakin makaronia tai pastaa. Eli hiilaria saan nauttia vielä. Sitten siis kaikki herkut on tietysti pois, että onhan se tarkka se ruokavalio. Sun laji on bikini fitness? Joo, bikini fitness. Mitä se tarkoittaa? No siis se tarkoittaa sitä, että mun mielestä siinä pysyy siis naiselliset muodot vielä, että siinä ei ole liian mun makuun liian lihaksikas, että mä tykkään bikini fitness vartalosta itse. Se on mun ihanne vartalo. Oletko täysin tyytyväinen nyt itseäsi? No ei tietenkään, eihän mä kisakunnassa vielä ole, että tässä on vielä monta viikkoa tehdään töitä täysillä, että toivottavasti sitten sinne kisoissa pitää olla tyytyväinen itteensä, että se kovasti tehdään töitä ja tämähän on semmoinen laji, että se ei ole ikinä valmis, että tässä voi koko ajan vaan kehittyä. Mitä tiettyjä kehon osia sä treenaat erityisesti? Eniten. Onko se peppu? No peppu on varmaan semmoinen, mitä tässä ei ole ikinä voi olla liikaa. Ja nyt olkapäitä myös treenataan kovasti, että niin ne saa tulla hyvin esiin. No siis koko kroppaa kyllä, että ei tässä niinku mitään jätetä treenaamatta. Jännittääkö? Ei mua jännitä vielä. Tää tuli aika äkkiä siis mä olin varautunut, että ensi syksynä vasta kisaisin, kunnes Tape otti yhteyttä ja ehdotti yhteistyötä ja vähän aluksi piti sulatella, mutta nyt mä oon ihan innoissani ja ollaan tehty tosi paljon töitä ja Tape on pitänyt mulle tosi kovia treenejä.